Sillä välin kun koira etsii vielä jossain, se on tuolla. Sillä välin laitetaan pikkusen lisää hajua tuosta tuohon. Noin. Otetaan uusi kierros toiseen suuntaan. No niin, hyvä. Sä tulitkin jo paikalle. No niin, maahan. Ei kiinnosta mennä maahan, mutta paikka siinä. Hyvä. Minäpä lähden piilottamaan. Otetaanpa sama suunta ja tehdään nyt vähän vaikeammaksi tää temppu. Ensin nämä samat suunnat näin. Ja sitten vielä kävellään tännekin. Näin, täällä on nyt niinku samat hajuvanat ja se äsken kävi jo tarkistamassa nämä, mutta vähän kävellään tännekin. Näin. Mut sitten tullaan takaisin. Ja nyt alkaa se vaikea osuus, eli koko tontin kun kiertää, jättää hajuvanaan, niin siitä tuleekin vaikeet. Ja tässä matkalla johonkin kohtaan piilotan tuon. No niin, mä itse asiassa heitin sen tonne. Hitto, se meni tonne ojaan tosi vaikeaseen paikkaan, kun tuulikin käy ihan eri suunnasta. Nyt on varmaan puoleksi tunniksi koiralle homma. No ei mitään, jatketaan kierrosta. Hyvä, hienosti. Nyt onkin vaikea. Hyvä. Ja otetaanpas tosta hajut ja noutu. Missä? Etsi. Oho, se yllättäen lähtikin takaviistoon. Nyt onkin työmaa seurata, kun on näin isolla alueella. Tuolta se lähti pusikoihin. Nyt on kyllä ihan harhat retkellä. Katsotaanpa, nyt lähti tuonne suuntaan. No niin, missä on? Nyt pääsee tuulen alle, aivan mahtava. Ei taida ihan löytyä. Joo, meni kyllä vähän liian vaikeeseen paikkaan nyt. Nyt ois mahikset. Se tavallaan laajentaa kyllä sitten kierrosta suuremmaksi kuin sitten kun ei ala löytymään. Nyt on koira hajulla. Paitsi että ei ollutkaan. Vähän vinkki tuonne päin, hyvä. Ei se haista. Oli kyllä tosi lähellä. Siinäpähän oppii tekemään systemaattista työtä. Ei ole niin helppo paikka. Nouto. Hyvä, etsi vaan.
No nyt on chanssit. Hyvä, loistavaa, hienosti, tuopa tänne. Hienosti, tuopa tänne. Hyvä. No vähän ravistella. Hyvä. No niin, istu. Öp. Hyvä. No niin, irti. Hyvä. Hieno tyttö, hyvä. Ja olet hyvä.